I want to remind that we have to play tough, but don't be afraid. Tommi, se voi olla loppu! Tommi! Ota se! Tommi! Kaksi hyvää maalivahtia. Tästä saattaa tulla mielenkiintoinen maalivahtien kamppailu, mutta että ikään kuin ne olisi heittäneet jo hanskat sivuun, että mä enää edes yritä. Ja nyt iskee! Uja! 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 Juha Malinen on Ropsin pääkoutsi, mun frendi. Vaativa, ymmärtäväinen ihminen. Tietty kuva, minkä suuri yleisö saa Juhasta, niin on huutava valmentaja, mutta se on sitten ihan toista näin niin kuin pelaajien kesken. Mä oon oululainen jalkapallovalmentaja. Mulla harrastuksesta on tullut työ ja sikäli on onnellisessa asemassa ja nautin sillä tavalla joka päivästä. Huomenta, kello oli sellainen aurinkolla. On se. On suoriupoita kamera. Ai okei. Olisiko se Aksu? Täällä on meidän median mies. Toki tää on niinku semmoinen aika eksoottinen työ Suomessa, että osa kunnioittaa kovastikin sitä, mutta osa ei osaa kunnioittaa. Jalkapallo ei välttämättä täällä ole semmoisessa asemassa. Juha Malinen on ennen kaikkea se on tietenkin Ropsin päävalmentaja, mutta kokenut jalkapallon päävalmentaja. Erittäin ammattitaitoinen, osaa käsitellä ihmisiä, pelaajia, joukkuetta kokonaisuutena. Tämä on tämmöinen pikku koppi, mutta Ropsin valmentajalle, kuka se nyt milloinkin on, niin tärkeää sillä, että pystyy rauhoittumaan välillä pelaajien kanssa istuskelemaan, katsomaan vaikka peliklippejä ja näin edelleen. Välillä ollaan illalla myöhään ja pahimmillaan viime vuonna esimerkiksi joku pikkusen kun jostakin hermostui, niin palaveri keskuskentällä kello 23.00. Mutta se oli niinku poikkeustapaus, mutta siis koko ajan pitää olla käytettävissä ja sitten tällä tavalla, että kaikkia näitä välejä, harjoitusten välejä ja mitä tuleekin, niin niitä käytetään paljon hyväksi. Ja mehän matkustetaan tietenkin paljon, että niitä tulee 50-60 matkavuorokautta. Me mennään junalla yleensä tai lennetään, mutta sitten mennään vuorokautta aikaisemmin. Ja niissä matkoilla on tosi paljon niitä pieniä hetkiä, että voi liittyä peliin liittyviä juttuja käydä läpi tai ihan niitä näitä. Että se on mun mielestä semmoinen yksi meidän vahvuus, kun oli puhetta joukkuehengen rakentamisesta, niin meillä on sitä yhdessäoloaikaa paljon. Mutta siis avoimen ilmapiirin muodostaminen, niin kyllä se jokainen hoksaa siitä, että siitä on hyötyä. Oi. Terve. Mulle sanoi yksi seurajohtaja, että susta ei ikinä tule enää huippujalkapalloa, mutta susta voisi tulla huippuvalmentaja. Mä muistan ne sanat vieläkin, että siitä on tosi kauan aikaa. Ja ne sanat jäi niinku pyörimään ja sitten mä niinku alkoin ottaa askelia sinne päin. Ja sitten kun mä siitä lähtiin niinku tekemään sitä hommaa, niin se oli semmoinen vähän niin kuin narkomaaninen juttu, että mulla oli 3 joukkuetta ja mä olin koulussa ja juniorijoukkueessa ja aikuisten joukkueessa. Ja se oli ehkä semmoinen hyvä tapa niin kuin panna kaikki siihen peliin, mutta nyt sitten ollaan tasapainossa. 3 totsalle lähtee Misa, Piri, Kampe ja Mamut.
mäkin olen tietysti nähnyt Veikkausliigassa ja ulkomaillakin erilaisia valmentajia, niin mun mielestä Juha on monipuolinen valmentaja. Että se pystyy monella osa-alueella, tai onkin kehittynyt siitä, mitä silloin 2000-luvun alussa oli Mypassa. Ja Juha on mun mielestä kehittynyt monella saralla, että se on taktiikkaa, mutta myös sitä, että keskustellaan pelaajien kanssa ja näin. You can walk, but you go like this, that he cannot play one touch, and now you are pressing. Mun pitää johtaa 20 urheilijaa tai jopa isompaa määrää, niin siinä on 20 erilaista ihmistä ja mun mielestä ehkä se oikea sana on tunneäly. Mä aika hyvin mielestäni käsitän, mitä siellä pelaaja haluaa tällä hetkellä lähestyttävää ja mä aina pyrin niin täyttämään sen. Shoot! Hyvä! Tulee hyvin toimia ymmärtää erilaisia persoonia myös niin kuin jalkapallossa, mikä varmasti tekee siitä hyvän valmentajan myös. Se osaa puhua ihmisten kanssa, me ollaan ihmisiä. Että valmentaja se ei pidä itse meitä yläpuolella, että sillä on omat asiat, että sillä voi aina sanoa, se pitää. Mutta jos ei ole saman mieltä, se pitää asioista kiinni ja me vaan tehdä millaisia sanoja ja hyvin on mennyt tähän asti. En niin kuin huua pelaajille. Mä yritän lähestyä ihan eri tavalla niitä, mutta että silloin kun joutuu korottaa ääntä, niin ne yleensä kiinnostaa sitä mediaa. Sarjan loppumisen jälkeen. Niin. Ei käyttöä. Kyllä tarjotaan. Kopissa olisi kuitenkin kohta tulee. Mitä? Porras. Häni! Trena, korre. Hyvä! Ei tule. Ei tule. Tietysti mulle itsessään näyttäytyy tämmöisenä valmentajana ensisijaisesti, mutta sitten näkyvä persona myös Suomessa ja mediassa. Mitä pitää tehdä? Tehdään yhdessä erilaisia asioita. Epäonnistua, onnistua, kokea niitä, keskustella asioista, antaa palautetta, ottaa palautetta ja sillä tavalla niin kuin jokaisen löytää oma roolinsa ja omat. Suomen jalkapallo kaipaa itse asiassa lisää tämmöisiä niin sanottuja mediapersoonia, koska siitä se lajin tunnettavuus ja kiinnostavuus sitten kasvaa. Haluatko muuten vielä tuosta kokosta lausua mitään? Jos sä asiallisesti kysyt, niin voin mä asiallisesti jonkun vastata. Alexander Kokko ei tänään esimerkiksi ollut harjoituksessa. Mikä tilanne? Koko on ollut aika värikästä. En mä sillä lailla laskelmoi näitä asioita, mutta tämä yksi asia niin kuin median kanssa on, minkä mä oon tehnyt itselleni selväksi, että mä säilytän avoimuuteni myös siinä. Mutta mitä enemmän kerrot totuuksia, niin sitä parempi lopputulos loppujen lopuksi tulee. Ja sitten kun niitä totuuksia kertoo, niin se ei ole ihan suomalaiskansallinen juttu kuitenkaan. Ja silloin pidetään, joku saattaa ajatella, että se on leuhka tai se on suuri suu tai näin edelleen. Mutta sitten kun ihmisetkin huomaa, että no noinhan se sitten loppujen lopuksi oli, niin sitten saavat uudestaan arvioida tilanteen. Eilähän mene paitsi jos on. Ai joo. Ei lennä. Ei oo paitsi alennusta. Sitten kun mut valittiin tänne, niin paljon oli epäilijöitä. Oululainen ja onko se vanha ja onko se tyhmä tai onko se huono. Meillä oli pelattu toista kotiottelua 10-15 minuuttia. Toista kotiottelua, niin sieltä useammat ihmiset alkaa huutaa, että Malinen ulos, Malinen Ouluun, erottakaa Malinen ja tämän tyyppisiä juttuja. Posinkovic ihan liekeissä satana alusta asti. Maikki ihan kuumana niin kuin se on aina. Ja Boris varsinkin helvetin kovassa fiiliksessä. Kuka ei syönyt mitään. Kuka ei haluakaan syödä. Etsitään jotain vitun pamputuskuvioita sieltä. Ja sitten siinä pelissä käy sillä lailla, että vastustaja pääsee prässäämään. Jopin mielestä he prässäsivät hyvin ja varmasti kaikki kunnia sille. Mutta me niinku odotettiin, että no tulkaa nyt prässäämään, me pelätään, me ei oikein niinku uskalleta pelata. Mistä se pelko tulee?
No vittu, kai se on valmentajan vika. Ei nuo pelaajat voi pelkureiksi muuttua. Nyt on joku saatana paha niinku linkkipika tässä mun ja joukkueen kanssa. Ja se pitää löytää. Nyt me mennään tuonne koppeen, me aletaan mietiskelemään. Ei jumalauta. Se pitää niinku ymmärtää, että ihmiset reagoi ja siitä ei kannata hirveästi hepulia hoitaa, että se antaa asioiden mennä ja pyrkii tekemään hyvin, niin käy kuten viime vuonna, että sitten semmoisetkin henkilöt, jotka oli niinku varmasti malista erottamassa, niin tulevat kädestä sitten kättelemään ja se on mun mielestä semmoinen paras palaute, että pystyy kääntämään ihmisten pää ja osoittamaan, että ehkä mä en niin huono valinta ollutkaan tähän. Onko täällä joku myyntinäyttö? Taas kun katsotaan isoa kuvaa, niin hän ymmärtää fanien merkityksen. Hän on valmis niin kuin näkemään vaivaa fanien eteen. Hän piettää huolen, että tämmöisiä fanitapaamisia järjestetään ja hän mielellään kommunikoi heidän kanssaan. Ja tervetuloa fanitapaamiseen. Tässä näkee, että nyt on kerrankin satsattu fanitapaamiseen, ainakin seuran puolelta täällä on porukkaa. Tulkaa tekin istumaan tänne. Ja nyt tällä tavalla teidätkin pian hereillä, että meillä on nyt semmoinen ryhmä kasassa, kuten toista vielä sanojani, että viime kauden alussa ei ollut näin hyvää pelaajamateriaalia, eikä ollut näin hyvää keskuskenttää, eikä näin hyvää edellistä vuotta. Mutta kaikki ne pisteet on vielä saamatta. Mulla on ollut tapana se, että aina viimeinen viikko vähän herkistellään ja sitten se on yleensä aiheuttanut sen, että ensimmäinen peli on mennyt vähän niin kuin sillä tavalla herkistellessä. Ja sieltä ei hirveästi pisteitä tullut. Tämä viikko oli vähän kevyempi. En mä tiedä, onko se pelaajien mielestä edes ollut kevyempi kauheasti, mutta ensi viikko vedetään ihan normaali viikko. Ensi viikolla on pyritty välttämään niin kuin tämmöisiä ylimääräisiä tilaisuuksia ja kahvitteluja ja ruokailuja. Ne on ollut tällä viikolla. Ensi viikolla harjoitellaan kunnolla ja jokainen tietää, että se on niin ihan saatanan kovaa työtä, kun meillä tulee liigan pahin joukkue vastaan ekakierroksella. Kiitos. Menestykseen urheilussa niin ehkä liian vähän puhutaan siitä, niin siinä niin kuin iloisuus on kuitenkin se avainasia. Ja sitten taas jos mennään niin kuin ihan normaalin työympäristöön, niin kyllä mä veikkaan, että normaalissakin työympäristössä, kuten urheiluelämässä, niin jos ihminen on tyytyväinen ja siellä kokee olevassa, että siellä on mukavia työkavereita ja mulla on mukava tehtävä, niin se tulos on ylivoimaisesti paras. On hienosti. Kaksi hienoa löytyy tuossa lopussa. No niin. Sinne vielä pikkuisen eteenpäin, messujen jälkeen. Onko? Se on mulla vapaa teitä. Teillä on tilaa auki ja... Onko? Joku. Ja siellä on tussit ja kaikki. Kyllä. Tietenkin jokainen ihminen lähestyy peliä eri tavalla. Se pitää se omaa tunnetilaa sieltä löytää. Jollakin se on aggressiivisuus, jollakin se on huumori, jollakin se on rauhallisuus. Jollakin se saattaa olla jopa jännitys. Ottelupalaverissa ei niin kuin pääsääntöisesti kyllä kerrota, että miten pelataan. Se tapahtuu viikolla ja ennen pelejä harjoituksessa ja talvella, kun harjoitellaan pelitapaa. Joskus joukkojen niin väsyneissä tilanteissa silloin sitä pitää herätellä. Joskus ne voi olla jännittyneitä. Silloin niitä pitää laukasta ja sitten vaikka mitä olisi suunnitellut, niin sitten pitää pystyä vielä aistimaan tässä. Koska nyt on se tärkeä aika, tämä semmoinen 1,5–2 tuntia ennen peliä. Niin. Nyt sitten kun tästä mennään kentälle, niin pitäisi olla semmoinen meininki, että meistä tulisi tänään voittava joukkue. Se on tämän jutun homma. Pelaat tänään 2 Akseli Kalermo, 12 Juhani Kangas, 14 Eetu Muinonen, 17 Maut Saine ja 85 Oulu Reni. Se taktinen homma on pelkästään se, kun tuossa
sytytetään stadionin valot ja istumet on täynnä ja sitten me aletaan pelaamaan sitä. Toki siihen pitää valmistautua, mutta että se on sitten vaan niin kuin se ehkä pienempi osa sitä työtä, mutta se on kaikista näkyvi osa. Yksi päävalmentaja Juha Malinen, valmentaja Matti Kylpelä, maalivahtivalmentaja Ossi Koskela, joukkuejohtaja Matti Wiikman, lääkäri Markku Kerola ja Sakari Ulla, fysio Tuomas Könönen ja huoltaja Hannu Ventä. Kaikilla on mielikuvat sieltä viime kaudesta. Nyt tässä on ihan eri työympäristö meillä. Meillä on 13 pelaajaa lähtenyt tuosta ja sitten me niin kuin etsitään sitä niin kuin yhteistä säveltä. Ja me ollaan nyt ensimmäistä viikkoa yhdessä. Pirinen saa pallon. Mitä purkaa? Ei kun otankin haltuun. No samalla joku Jonssi ottaa pallon pois. Saksman meinaa pudottaa maalivahdelle. En puotakaan, yritänkin petää tonne. No ei saatana, nyt tulikin jotakin. Kemi asettaa tilanteeksi 1-1. Maalintekijä numero 9, Billy Lions. Kampe oli menossa yksin niinku läpi niiden puolustuksen, mutta sitten se päätti kääntyä taaksepäin. Ja siinä oli 2-3 syöttöä, että se olisi syöttänyt heti, mutta silloin tuli semmoinen pieni hetki tuli hänelle, että mä oon aika taitava pelaaja. Mä näytän, että mä tuon seuraavankin pystyn vielä kusettamaan. Ja sitten se ei niinku syöttänyt. Se olisi syöttänyt heti tonne ja sitten mä olisi pelattu se uudestaan. Mutta tuli väärä valinta. Sitten se syötti Okkoselle. Okkonen olisi voinut pelata eteenpäin tonne. Mutta Okkonen ottikin haltuun, että mä teinkin vähän hienomman tästä. Toinen väärä valinta. Sitten 3. väärä valinta, Japi tekee jonkun paskan syötön. Se oli väärä valinta. Sitten siinä samassa hyökkäyksessä vielä tulee uudestaan Kampelle. Niin se päättää syöttää semmoisen tyhmän pallon maalivahille. Syöttää tuolla ja Rikki joutuu kuseiseen paikkaan. Ja sitten Rikki on niinku 5. jätkä, jolla on mahdollisuus tehdä oikea ratkaisu. Niin sekin yrittää vielä, että jos mä saisin omille, kun me ollaan hopea joukkue perkele. Kemi siirtyy 2-1 johtoon. Maalintekijä numero 14, Matias Oila. Tää on työläisurheilua perkele. Niin on. Niin tässä ei niinku hienostelijat ei pärjää, varsinkaan liigan ekakierroksella. Nyt oli aivan mahtavaa, että me niinku koettiin tää tilanne. Eihän Kemi mikään niinku loistojoukkue, mutta ne ottaa pisteitä tuolla hirveellä niinku hyvällä meiningillä. Ne kunnioittaa sitä, että ne on päässeet Pohjamudista, vaikka nyt vittu Kemissä asuvatkin. Niin joka tapauksessa ne on päässyt Suomen pääsarjaan. Hyvä työympäristö tulee siitä, että koetaan paskoja asioita ja tehdään hirveitä virheitä yhdessä, mutta yhteishenki on kuitenkin semmoinen rakentava ja positiivinen. Ja sitä kautta sitä alkaa tulla semmoisia murusia hyvistä asioista. Ja hirveä hiki joudutaan tekemään ja löytämään uusi asia. Ja sitten tulee, että sä alat kunnioittamaan tota kaveria. Ja sitten me aletaan kunnioittaa tätä porukkaa. Kohta me ollaan koko porukalla niin kuin työyhteisö. Ja sitten me ollaan niin kuin viime syksynä syyskierroksella. Me mentiin kentälle, me tiedämme, että me voitetaan peliä. Joo. Mutta tämmöistä talvea me ollaan vietetty. Nyt lähdetään pääsille viettoon. Kiitos. Kiitos. Kun mä tää aloitin joskus aikanaan, niin vanha äiti sanoi, että ala sitten kohta kuitenkin tekemään ihan oikeita hommia. Mutta tällä tiellä on ja on saanut tehdä tätä ja sikäli on tyytyväinen.